Huomenna. Nyt lähti lakanat vaihtoon. Saatana. Ei pysty enää nukkuu tuolla pöllyssä. Tulee sellaisia aivaus... Aivastuskohtaus tää huh. Oli pakko lähteä parin tunnin unien jälkeen ulos. Nyt lähti muuten lakanatkin samalla vaihtoon. Tää on muutenkin riso lakana, niin tehdään tästä noita... Tehdään rasvarättejä. Tosta noin. Saatasko me tästä... Vittu, miksi toi jää aina tuo kaikkella, kun sä vedät tän? Saatana. Tehdään rasvarättejä nyt sitten saksilla. Tästä jotain perkele. Suikaleet tossa vaan. Ei tää on niin tarkkaa tää homma. Tää käy ihan tälleen. Näin, nyt niitä rupeaa taas olemaan. Tänne kassiin. Lasso tekee. Vittu mikä nuha, joo tuolla on hirveä pölly tuolla. En tiedä kun mulla on koira allergia, johtuuko rutusta. Ei saatana, nyt on otettava kyllä yksi kello. Kello voi lämmitä vaan, mutta sanotaan, että pari tuntia tuli ehkä nukuttu. Tänään kun tulee noutaja, vittu varmaan puolelle päin. Nyt maistetaan yksi kylmä. Joo. Lakanoita tässä vähän leikellään. Mites tästä on hienosti? Tehdään rättejä. Mitä ruttu sanoo? Tuo pitäisi saada kyllä keskeltä poikki tai jotenkin. Miten tää homma hoituu ihmiset? Lähtisikö se tosta kun voitais kokeilla? Tehdään se näin. Nyt lähti muuta hienosti. Joo. Saadaan tosta ainakin yksi, kaksi. Noin. Siitä toinen. Näin tää homma etenee ihmiset. Säätänä. Nyt on taas mikä pyyhkii tallilla kädet. Siinä on muutama. Mitä ruttu sanoo siihen? Ruttu on siellä. Niin. Ruttu ihmettelee Lasse, että kuoleeko saako? Kuolee varmaan kuka. Näin. Silloin... Tää on ihan siis sikamaista nuha nyt taas. Vittu, oli äsken pakko lähteä ulos. Ei vittu, on siis ihan älytä. Varmaan voi johtua koirastakin, kun ruttu tuli. Siellä on meidän sellainen pölly tuli ja karvoja. Allergia lähtee mukana. Vitu. Tää on viinaa saatu. Vittu, voi tuottaa nääkin lasit ja helvetin lipsukat tähän päälle tehdään. Tuo linssit myös. On olis paskalaseista. Mut joo. Tällästä ruttua siellä. Mitäs täs muuta teille höpöttäs? Nyt laitetaan toi radio huutamaan puhelimeen, niin täytyy sammuttaa. Ehkä tulee päivitystä täältä näin luoja suojellaan hengissä. Mut jumalauta oikeesti nyt on kyllä... Nyt on nuha.